E-tarkastaja on ratkaisu laadun, turvallisuuden ja toiminnan johtamiseen, jolla säästät aikaa, rahaa ja hermoja ja kehität toimintaa kokonaisvaltaisesti. E-tarkastajan avulla luot toimintaasi tarkastuslomakkeita helppokäyttöisellä lomake-editorilla, keräät tietoa, raportoit ja hallitset tarkastuksiin liittyviä tehtäviä. Verrataan e-tarkastajan tarjoamia hyötyjä verrattuna perinteisiin työtapoihin. Työn vaarojen arviointi tapahtuu käsin kirjaamalla paperille ja kuvat otetaan puhelimella. Raportin puhtaaksi kirjoitus on työlästä ja se jää tehtäväksi myöhemmin. E-tarkastajalla sama tapahtuu tabletilla tai puhelimella. Raportti valmistuu järjestelmään heti. Työntekijä huomaa turvallisuusvaaran ja etsii lomaketta ilmoittaakseen vaarasta. Lomaketta ei löydy ja ilmoitus jää kiireessä tekemättä. E-tarkastajan avulla työntekijä tekee QR-koodin skannaamalla ilmoituksen kännykällä reaaliaikaisesti. Sami haluaa ajanmukaistaa yrityksen toimintaa, arkeen lisää laatua, turvallisuutta ja toiminnan johtamista. E-tarkastaja skaalataan yrityksen toimintoihin. QR-koodilomakkeet henkilöstön käytettäväksi, turvallisuushavainnointiin ja työviremittauksiin. Sami koeponnistaa riskinarviointi, tapaturmailmoitus ja toimittaja-auditointilomakkeet. Kirjaa vastuuhenkilöt ja muistutukset, jotta kaikki tulevat tehdyksi ajallaan. Olipas helppoa. Havainnot moninkertaistuvat, toimenpiteiden tekeminen ja seuranta on helppoa ja tehokasta. Toiminta on systemaattista ja tulokset paranevat. Kaikki ovat tyytyväisiä, myös Samin esimies. Online-esittelyt ja lisätietoja e-tarkastaja.fi.